Hyvää iltaa. Tänään tällainen sinappi testissä. Ei ole Turun eikä Auran, vaan on vähän alemmas. On Yyterin sinappi. Ja tämmönen samanlainen tuubi. Ja tää on ihan iskemätön, niin kuin näkyy. Ja tehdään pieni nopea makutesti. Tää on tällaista kotisinapin näköistä. Siinä on jotain punaisia hippusia joukossa. On, taitaa olla maustetta aika paljon. Ja nyt maistetaan. Taas vaikka ensin tommonen. Tää on hyvän makuinen sinappi. Tää on oikein semmonen, minun mielestä tää on aika lähellä kotisinappia, mutta hieman mausteisempi. Ei ihan niin semmonen makea. Tosi hyvä sinappi. Se on se 4,5-5 tälle. Kokeilkaa ja suosikaa kotimaista. Ainakin Tampereella saa Prismasta. Joo. Tai S-kauppaketjusta, S-marketeista ja Prismoista. No niin.